Vihreän vihtametsän uutisia. Kot, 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 kotitata, koko kanaparvi korrella makaa. Kukkorukka kot, koti nuokkuu vaan, eipä jyvä nokkansa joudukkaan. Pot, poti, pot, popo, popo, di, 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 da. Muotia on tällä lailla, jot, la, la, lailla. Kana emoneito nuori herra silkkikannuksinen. Kanan lento kainaloinen, nokka kuoro siivellinen. Kahti varvas sonka saare, kot, pot, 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 pot. Vihreän vihtametsän uutisia. Esitys lapsille ja muille sadunnälkäisille Kajaanin kaupungin teatterissa Sissilinnan näyttämöllä. Esityksiä koko talvikauden. Tervetuloa!